Helsingin kuorolaulun kapakoiden taiteiden yön juhlaviikkojen ystävät. Olipa upea kokonaisuus, ja täytyy toivoa, että ihmisten ja teknologian harmonia löytyy vastaavalla tavalla jatkossakin. Kiitokset Tytti Arola, Samuel Diggins, Tero Parviainen ja upeat ihmiset, jotka olette antaneet äänenne kuorolle. Ja tietysti upea kuoro ja kierroksen kuoroksi. Vielä pienet aplodit tässä vaiheessa. Tänään on juhlapäivä. Taiteiden yö täyttää 30 vuotta ja kohta kuorojen kierroksen yhteiskonttorilla käytettystyy 25. Art Goes Kapakka. Ja meillä on tänään pöydällä aika maukas soppa. 30 vuotta sitten aloitti taiteiden yö hämmentämisen valloittamalla omaksi illan ja yön.